Makkarakalakeiitto. Otetaan kourallinen mustia lampiahvenia. Kalojen pituus keskimäärin 10,5 senttiä. Perataan, avataan, pataan. Otetaan kourallinen hietamaan, ei hietamiehen, perunoita. Kuoraistaan, huuhtaistaan, pataan. Otetaan pieni nokare, veitsenkärjellä noin 4 kilo voita, sinne pataan. Ja sitten ripaus suolaa tässä vaiheessa annetaan siellä mynniintyä. Sen jälkeen kaadetaan sekaan vettä. Otetaan retisiä, noin kourallinen, huuhtaistaan, pataan. Otetaan kourallinen makkaraa. Halaistaan, kuoraistaan, pataan. Otetaan kourallinen porkkanaa. Huuhtaistaan, kuoraistaan, pataan. Ja lisätään vettä ja annetaan kiehua. Ja sen jälkeen maustetaan. Niin, sitä ennen kattila on pyyhkäisty valkosipulin kynnellä 2 kertaa. Ja mausteeksi Kalma, mikä se mauste oli? Herpestes porkaunnes! Mauste on herbesti pourquun. Liotetaan sekkaan sinne ja sitten vain siitä lusikoimaan. Hyvän kellarissa hautuneen viinin kerran.